Uuden videon aika. Multa on aika monta kertaa kysytty, että miten tämmöinen snowscootti kulkee lentokoneessa ja kuinka pääsee perille, tässä tapauksessa tänne Leville Kittilään. Sehän hoitui hienosti, mutta kerrotaan tämmöinen tarina ja katsotaan tällä kertaa vähän snowscoot-laskijan näkökulmasta lentomatkustamista ja matkailua ylipäätänsä. Lämpimästi tervetuloa Kittilään. Lennolla skuuttihan matkustaa tämmöisessä laukussa. Mulla on tämmönen ihan skuuttia varten tarkoitettu laukku hankittuna ja sinne mahtuu vähän tavaraa sitten muutakin, lähinnä varusteita laskemiseen. Katsotaan niitä vielä vähän lisää. Tässä sivussa on sivutasku. Mulla on siellä mukana työkaluja. Siellä on pientä hylsyä ja kuusiokola-avainta sen takia, että ohjaustanko pitää irrottaa lennon ajaksi irti. Se irtoaa ihan kuusiokola-avaimella ja hylsysarja, että saa tarvittaessa laudat helposti irti, jos ne vie vaikkapa huoltoon. Leivillä on hyvä huoltopalvelu ja kyllä ne sielläkin irti ne ruuvailee. Sen lisäksi mulla on tämmönen vaijerilukko, jolla voi laittaa skuutin lukkoon sillä väliin, jos käy välillä kahvilla rinnepaikoissa. Tai jättää vaikka tuohon parvekkeen reunalle yön yli skuuttia parkkiin. Katsotaan sisälle. Vetoketju on täällä läpäinen sopivasti jemmassa. Ja siellä se niin kuin on sitten nätisti. Ja tulee kiinni tämmöisillä hihnoilla, jotka kiristyy sinne pohjaa vasten ja on siellä hyvin suojassa sitten. Ja täällä tosiaan tulee vähän laskuvarusteita tai vaatteita mukavasti mukana. Karkuremmi laskiessa ja hisseissä pakollinen, ei tietenkään gondolissa, jossa skuutti otetaan mukaan sinne vaunuun, mutta muuten ankkureissa ja tuolihisseissä ja rinteissä ei ilman karkuremmiä asiaa. Ja se on asia, mitä kannattaa aina varmistaa, että se ei jää matkasta. Se on irrotettava juttu ja helposti unohtuva juttu, kuten se myös helposti unohtuu mökille, kun lähtee rinteeseen. Mä oon laittanut tämän ohjaustangon tähän keskelle ja sitonut sitä siihen sitten vähän matkan teon ajaksi kiinni. Ja tosiaan siellä on takana ja edessä vielä sitten nipsuttimet, millä skuutti jämähtää kiinni siihen paikalleen matkan teon ajaksi. Vaan mitäpä tämä maksaa sitten kuljettaa. Finnairin lennolla, kun olen tätä useamman kerran kuljettanut vuosien mittaan, niin ihan normaalin matkatavaran hinnalla tämä on kulkenut ja niin se kulki nytkin. Tämä on kuitenkin lasketteluvaruste, joka on erikoismatkatavaraa ihan suuren kokonsa vuoksi ja niinpä se pitää etukäteen sinne sitten ilmoittaa, eli ottaa Finnairin asiakaspalveluun yhteyttä. En suosittele tässä vaiheessa chattia, vaan kannattaa ihan soittaa. Kertoo mistä kyse. Ne kysyy mitat, painopituus, korkeus, leveys, ihan sen takia, että ne osaa varata koneeseen tilan tälle asialle. Ja kätevästi kävi avioksilla, eli Finnairin nykyisillä plussapisteillä maksaminen sitten, ja tänne sitä päädyttiin. Lentoasemalla tämä pudotetaan sitten backdropissa sinne niin sanottuun erikoismatkatavarakuljetukseen, joka yleensä ainakin Helsinki-Vantaalla löytyy sitten ihan normaalien backdropien vierestä. Kypärän on kuljettanut laukussa tuolla matkustamon puolella sen takia, että pysyy sitten ehjänä ja paremmassa kunnossa. Sinne voi laittaa samaan laukkuun vaikka sitten lasketteluhanskat ja lasit, mitä sitten tarviikaan mukana. Sitten vielä stonga paikalleen. Sehän tulee 4 pultilla kiinni. Tässä kannattaa katsoa, että tämä menee oikein päin. Joskus mennyt vähän väärinkin. Se oli siinä. Sitten ei muuta kuin mäkeä kohti.